Miksi Mestarifarmi päätyi siihen, että lähditte ottamaan myyntiin tämmöistä lypsyrobottia? Kyllä meidän niin perinteinen lypsy on ollut aikaisemmin hallussa, eli Westfalian asemat on hyvin tunnettu merkki kuitenkin maitotiloilla ja tätä robotin tuontiahan suunniteltiin itse asiassa jo 5 vuotta sitten, mutta erinäisistä syistä sitten tätä on ikään kuin lykätty ja ehkä oli onnikin, että sitä lykättiin nyt, että saatiin tämä sitten uusi malli markkinoille ja vähän niin kuin tämmöistä uutta tuulta tähän robottipuolelle niin kuin esille ja nimenomaan tänne nyt sitten tämän vuoden aikana niin tänne esille myös tänne Koneagriaan. Minkälainen valmistaja tämä GEA on, Petteri Virtanen? GEA on saksalainen yritys ja tämä maatalous on meillä niin kuin yksi osa-alue ja toimii niin kuin elintarviketeollisuudessa pääsääntöisesti. GEA on yritys, mikä toimii maailmanlaajuisesti kutakuinkin joka maassa ja tällä hetkellä meillä työntekijöitä on noin 16 000 maailmanlaajuisesti. Joo, tämä palkittu robotti on Monobox-niminen ja voisitteko kertoa hieman siitä lisää ja milloin se on tullut markkinoille? Monobox tuli markkinoille 2015 juhannuksen alla ja silloin lähti liikkeelle ensimmäinen startti valikoituihin maahan, mitkä oli Saksa, Hollanti, Ranska, Norja, Kanada. Ja siitä lähti niin kuin myynti liikkeelle ja Suomi ja Pohjoismaat alkoi nytten 1.7. oli tämä toinen myyntistartti johtuen siitä, että tämä on siihen koko luokkaan pienempään päähän meidän automaattilypsylaitteita ja tämä on niin kuin varsin sopiva tänne pohjoismaiseen tilakokoon